Sonin läppävideo. Onks toi Threshin ladannut oikeesti niinku tosta? Kato ääniä. Se Flappy Bird. Oh god. Se kuuluu niin kovaa vaan. Niin. Mulla on 13. Mennät jos on 13. Mulla on 20. Mä kuolin. Siitä pelistä. Night. Mä en tupla vähän nyt. Wow, joo. Nyt kyllä lagas vähän. Nyt kyllä lagas, koska sä sait First Bloodin. Okei. Kiitos. Ja mä sain First Bloodin, mut siis että... The Lantern... Ei! Mun piti flashaa jo ennen miksi mä flashasin nyt? This is the shit. Hashtag. No mä sain sen. Edge! Shit! Shit! Get the fuck out! Mitä tää tekee tää Nobo? Mikä tää Nami ulti? Tää Nami ulti oli jo hyvä muuten. The taunts. Oh shit, okei, sieltä tulee. Mitä muutakin nyt? Leede. Mä en voi tehdä mitään. Veinä. Varo. Käy oikeesti mene hämmiin. Oh shit. Nyt mä voin kutsua, että Juaro on idiot. Etkä se nyt Popille pärjää. Delp. Hyvä, ota se. Rek. Fucking Nami hei. Rek. Mulla on katsi. OSM. Tuo pushaa sen. Mennä maadeen. Tapat sen niin helposti, koska sillä on Black Cleaver. Tuli Bear. Ei hashtag playfair. Sieltä tuli tommonen poppi. Please. Welcome to the jungle, bitch! I don't give a fuck. Joo, elikkä tää video koostuu vaan tästä yhdestä pelistä, ei mistään muusta. Ja en voinut tehdä enempää pidempää, koska se loppumateriaali hävisi tässä videosta. Ja me hävittiin, ja tää oli ihan paskaa ja paskaa. Okei, eli... noin, niin he.